Ennakkoperinnän veroavaimet 2014 on täysin uudenlainen hyötyohjelma palkasta maksettavien kustannusten selvittämiseen. Ohjelma palvelee niin työnantajia, yrittäjiä kuin työntekijöitäkin. Yhtä lailla myös tilitoimistot voivat hyödyntää ohjelmaa omille asiakkailleen. Ennakkoperinnän veroavaimet 2014 sisältää 14 helppokäyttöistä laskuria. Sen lisäksi ohjelmasta löytyy tarvittaessa myös palkkaverotuksen tunnusluvut. Haluttuun laskuriin päästään sisään laskurin kohdalla olevasta linkistä. Takaisin päävalikkoon päästään Exit-näppäimen avulla. Laskuri sallii tekemään merkintöjä ainoastaan niihin varattuihin kenttiin. Kaikki muu on suojattu ja ohjelman laskukaavoja käyttäjä ei voi tuhota. Ohjelman useaan kenttään on valmiiksi sisäänrakennettu valikkoja, joista käyttäjä valitsee vain tarvittavan tiedon. Syötettyjen tietojen mukaan ohjelma tekee laskelman, jonka voi halutessaan tulostaa omalle tulostimelleen. Joissakin laskureissa on lisäksi mustapohjaisia kenttiä, joista voidaan valita lisätoimintoja laskurin sisällä. Ennakkoperinnän veroavaimet 2014 on Excel-pohjainen sovellus, mutta se ei yhtään näytä siltä. Ohjelmaa on todella helppo käyttää ja sen käyttömukavuuteen ja toimivuuteen on panostettu paljon. Lisätietoja ennakkoperinnän veroavaimet 2014 ohjelman sisällöstä, hinnasta ja tilaamisesta löydät HR-ennakkoverokonsultoinnin kotisivuilta www.ennakkovero.fi.